mä en voi jakaa muuta koko ruudun. Okei. Mutta jos mä käännän tonne Discordin puolelle, niin se on sitten vaan Eliitin Valheimia, mikä siellä näkyy. Striimaat vähän oikealle kurssiin ikään. Esimerkiksi niin meidän seksikanava ei näy ollenkaan sitten. No niin, harmin paikka. Mut olemme livenä. Kenen meidän? Onko sillä väliä, kun siellä on husku? No ei sitä tiedä aina. Kaikkien harrastuksista. Annan avoimin mielin liikenteessä. Tälläkö me avattiin meidän lähetys? Tieteellinen mieli. Ärsyttää huomattavasti, että tossa näkyy tommonen saari, mutta kartassa se on tosi kaukana. Ja jos tähän tekisi jonkun niinku seilausbotin, joka lukisi karttaa ja kääntäisi laivaa, niin aina osuisi rantaan. Tuli vaan mieleen siis niinku... Älä nyt ala yhtään niin viisastele siellä laivan puikoissa. Yrität päästä tänne vaan. No en mä nyt pääse, kun tossa on saari tossa välissä. Saari näkyy kartalla. Saari näkyy kartalla, mutta se on paljon lähempänä laivaa kuin kartta. Siis niin kuin... Oikein. Kuinka lähellä kartta on laivaa? Siinä on parpyyri-suunnistaja. Kartta liian lähellä laivaa. Heitä se mereen. Kartta häiritsee kapteenia. Ei sitä laivaa millään kartalla ajet. Kuinka kaukana pitää karttaa laivasta? No kato nyt! Jos me Törmätään. me ollaan heti tonne niinku maissa. Vahva itsevarmuus. No, Koskaan- ota nyt reilusti sinne oikealle. Koskaan en ole M-kirjainta painanut enkä paina. Varika Mä laivalla tiedän, mentäessä, kun sehän se loppuu ja kartta kaikki loppuu. peittää koko laivan. Muistaaks Kallosko sanoi, että hyppää mun kanssa laivaan ja kaikki muut nauraa? Joo, Eli tästä on kysymys. tarvitko tuulta? Tuulta. No kyllä, kiitos itse asiassa. Tai nyt on kyllä pieni myötäni, mutta niin kun se on tuolla koillisessa se tuuli, että sinne me ollaan mennyt. Koillinen kakkolo, siis luoteessa. Lounaasta tulee. Missä nappulassa se... No niin, tästä. Oi. Se vaan Sitten toiminut. täysin, että kiveä päin. Aha, nyt kääntyy. Pitään. Ai tossa on niin, tommonen se on kivi. toi moderni tietysti. Ootte sitten kuitenkin tulossa oikeaan suuntaan, ilmeisesti. Pikkuhiljaa. Mun mielestä tässä laitetaan vähän, Itse seilaisi yhtään nopeampaa. mun mielestä tässä laitetaan vähän liian korkeat vaatimukset oikealle suunnalle. Joo, totta. Tuntuu, että se enää ei mikään muu riitä. Kuitenkin tässä on niinku joku manner välissä, mutta ei se haittaa. Eikö tärkeintä ole se matka eikä perille pääseminen? Joo. Oi hitto, täällä on näitä kiviä. Se on hyvä, että niitä kestää, kun ei mekään ollut niin sanotusti valmiita täällä. Teköhän tuon avata vielä täältä päästä. Joo. Meneekö teille vielä pitkään vai Meillä on täällä vähän semmosia tervabisneksiä. yllätys? Jotain tämmöstä kainuulaista perinnetyötä tehdään täällä näin. Oh my god, merikäärme! Näkeeks muutkin sen? Mä en. Niin mietitte, että niinku tällä tasolla, kun mun uskottavuus on niin nykyään. Kukaan ei Mikko taas siellä Discordin omalla kanavallaansa siellä. Aivan jäätävä käärme! Niin, minkä kautta sä striimaatkaan tätä? Onko sitä joku X-hamster tai joku tämmönen? Kaikki näyttää, Kato, kukaan ei siinä se on. tiedä, mikä kanava se on. Siinä se on, ampukaa sitä! Only Aivan oikealla elite puolella. fans. Only Aivan elite. oikealla, ampukaa sitä nyt! Tulee Tulee meidän ei oo perään juuri. OnlyFans. Mä löin Tästä vetoa, on sitä just karkuun. että OnlyFansin striimauspalvelu on paljon parempi kuin tää. Ei varmaan. Mutta tää on maksuton alusta. Samalla kun me väistellään sitä. Niin tässä on vähän silleen niinku, Näyttää huolella. että meillä on jotain, mitä OnlyFansilla ei oo. Totta.
olemaan mitään kyytiä. Mahtuuko nää kaikki sun? Mulle mahtuu enää 5, eli me heitetään pois. Mulla on kyllä kaikkea turhaa tuonne. Niin, sen kuutionkin voi. Haettekiko se hengiltä? Ei, se kääntyi pois. Se on täällä Okei. keulan edessä nyt. Siis mä aloitin Oli mulla niinku yksi. ampumalla laivaa käärmeen sijaan. Joo, se on vähän aina tässä se, että helposti just ampuu. Round upoon. Se on kyllä Jos pikkusen pimeetä. hukkuu vahingossa, niin... Onko se nyt niin huono asia sit kuitenkaan? Älä Olisi nyt. voinut tietty rantaankin ajaa ja tappaa ja sen ja ottaa lihat siitä, mutta... Usku vai? Kiitos luottamuksesta. Yksi pala jäi vielä jumiin. Mukava tällainen myrsky tässä sitten. No nyt me ollaan varmaan valmiit. Paljon tuli termaa. 68. Ai, Wow. niistä. Joo, kyllä Ikinä hyvä. saa näin paljon. Missä 68? Tervaa tuli taskuun, kun tyhjennettiin iso tommonen Aa, auto. Yök. mä luulin, että niin monta seuraa tota. Vai ollaanko me edes vielä livessä? Ei Joo. ilmeisesti. Ollaan. Ai, Nyt vaan housut pois jalasta ja menoksi. okei. Mä ajattelin, että tähän tulee joku alku spiikki juttu. Sitä varmaan koettiin hakea tossa, mutta oli mielenkiintoisempaa kuunnella. Uskon ATK-ajokortin ajoimista. Se ei ollut, Kaikki ni- mut on takapihalla, mene säkin sinne. se ei ollut Se niin koira markan voi päällä. ymmärtää puhetta. Jage yritti, mutta Mikä hitto toi on? Se ei näy kartassa. Nyt osuu. Onko sulla Husku 3D-tulosti jo valmiina? ei, se on se Leviathan. Hyvä. Se on se tyyppi, mistä saa sitä kitiiniä, mutta en mä tiedä, Anneli on ihan putoamassa just pois laivasta. tarvitaanko me sitä. Kiitos. Riittäisi. Musta se on Hei, symppi, se ei sitä ehkä kannata tappaa Niin. tai upottaa. Meitä seuraa muuten nyt ja tommonen noin niinku mörkö. Mutta mä ajattelin, että jos se vaikka luovuttaa, mutta ei se nyt näytä siltä, että se luovuttaa. Niin. Mä menen tonne kivelle vähäksi aikaa. Mikä toi ääni on? Se on sun puhe. Eikö toi tommonen niinku joku päästäis painetta jostain paineasteesta? Mitä? Niin just. Tuupas tänne kannelle puhumaan. Painetta päästäis. Siis tommonen ihme joku niinkun... Kummasta päästä se kuuluu? Siis... Oh my god, siis joku örkin ääni. Okei. Ne on lapsia. Siis sähän ajoit ne takapihalle just. Nää on pihalla, niillä on siellä nuotio. Nuotio! Mitä? Joo. Lapsilla on nuotio. Paistaa vaahtokarkkeja ja pistää niitä keksien väliin. On vähän kateellinen, toi kuulostaa hyvältä. Joo. Paitsi Hei. se, että on ajettu ulos, se on niinku... Hei lapset! Tuutteko tänne? No siis niin kun toi lasten äiti on heidän kanssaan siellä. Pieni selvennys. Hänetkin Ei, on ajettu. ei oo sillä niin että menkää lapset ulos, tehkää nuotio ja yrittäkää pärjätä. Koko perhe ajettu ulos. Turvivan lapsia. Niin. Turmiolan Tommi siellä. Niin, Isi alkaa nyt tekee striimiä. perhe on ajettu hankeen. Ei, nyt tulee toi susi. Hanki on ajettu sisälle. Nyt tuli, hei tulkaas tänne, että saatte susia. Mä yritän tulla, mutta on hirveä vastatuuli ja kauhea myrsky, että tää ei onnistu tää homma näin. Niille ei tarvii edes tehdä näköjään mitään, kun ne tappelee keskenään. No, laitetaanko vielä yksi mooderi, niin Ai sullakin oli semmonen vielä. Sä Joo. tuhlasit sen nyt kyllä. Ja me kaikki niinku aatellen kaikilla sit, että lisää. sä oot niinku peräsimessä otettiin moodarit. You are being hunted. Jep, te ootte lähellä.
Ja siinä Hyi on saatana, kuulijoita. tuolla on noita käkisijöitä. Varmaan ehkä niinku nyt Teillä on kiitos myös serpenttiini Moiderin siinä lähelle vieressä. rampaa. Jaa, käkisijöitä Meillä ja on kaikki. merikäärme. Tyypit teki semmosen aika nopean nope-liikkeen ja lähti vaan pois. Joo, me aloitetaan uudelleen. Koittakaa pärjätä. No, kyllä me Teillä on näköjään toi Jack Sparrow kapteeni. Vaihdetaan kuskia. Run away. Ei, mä luotan suhun. Tossa on. Sitten paitsi sun No. laiva, mä en halua niinku ottaa Joo. vastuuta Serpent. polaroimisesta. Onko siinä täyskasko? Täyshusku. Oi, siinä Eikö toi sai... merikäärmet on joku käkättäjän kanssa vaan? Kato! Joo. Tappoksensa. Mä tapoin, tai se varmaan auttoi se käkättäjä. Hei, sinne jäi pää. Käy hakee sen. Käy vaan. Oho. Putosinko mä veneestä? En ihan. Ei, se on Aikamoinen aallokko edelleen kyllä. veneessä. Ei näy, En mä voi. Siis alku on välillä ihan- ei näy muuta kuin hurja. vettä. kohta se Ei kuolee. näy. Mitä? Löysitte sitten uuden käärmeen? Joo, Anneli nyt putosi kuoli. Ja käärme kuoli, joten Mä pysyn paikallani nyt tässä, että mun... Mä yritän ajaa nyt täyden ympyrän siihen. Voi paska, mä en näe sua enää kartalle enkä... Täyden ympyrä vai? Onks varmaan, Onko että siis tiedät? Anneli putosi veneestä ja täällä on hirveä myrsky. Mä yritän ajaa sinne, missä se on. Anneli on Joo. nyt siis Eno, joka putosi veneestä. joo. En Mä oo. voisin tästä... Eikö sä oo Toimii tässä noin. jossain? Joo, Joo, odotas. Koita nyt päästä Tossa. kyytiin sieltä. Ladder. tuolla on kaikkea tommosta Nyt. käärmekamaa. Joo. Takana. Voinko mä hypätä veteen hakemaan niitä? Juu. Kyllä sä voit hypätä Voi. veteen. Mut kun... Ja vois Miten myös kauas päästä te oikein pakenitte? Siis te ette näy edes tänne. tosi kauas. Mun on pakko mennä pissaan. Että jos joku muu No. voisi nyt ajaa... Mä voin ajaa. Tää on tää, mikä tapahtuu merirosvolaivoissa joka kerta, kun hyökätään jonnekin. Eikö noi oo? Kaikki Ja- tyypit on no voi- valmiina hyökkäyksiä siiken päällä. Niin Okei, yksi Husku tyyppi- sanoi, että sen täytyy mennä pissalle ja sitten se menee sen laivan ainoan maston viereen. No, mutta hän pissaa kuitenkin tonne niinku tuulen alapuolelle, että Aa. ei Täällä on myös laidat. vasta Laidan tuuleen. yli voi. Niin, no Ootteko te niinku juhannusmeiningeissä siellä? Niin? joo. Mulla on se juhannussalkokin siellä kämpän pihassa. Noi lapset kuulostaa muuten ihan joltain leprekaunelta tai joltain. Karpasi vaan tähdistää, kun Usko käy kusella. Ja niin. Oho, Meneekö meillä oli hyvin? Usko. Ihan hyvin menee. Vähän tärisee laiva, mutta ei haittaa. Se on hyvä, että ei ole kuitenkaan ujopissaa, että pystyy tällainen niinku montako tuhatta siellä on striimit katsojaa. Totta.